Tervetuloa kaikki tälle YouTube-kanavalle. Tänään esittelemme Herramme Jeesuksen Kristuksen puhumaan Jumalan sanan uudessa Jerusalemin luostarissa Romaniassa. Jumalan sana apokalyptisesta tulesta osa 2a. Israel, älä pelkää, sillä sinä seisot palavien rinnalla etkä pala. Myös naiset palavat. Jopa teidän keskuudessanne tulee olemaan raskaana olevia naisia. Älä juokse hullun kanssa karkuun tai sano huonoja sanoja, hän on tulossa, hän on lähellä. Ihminen pidentää aina ikänsä, mutta sinä et, vaan istut aina häkissäsi ja ajattelet Jumalaa. Taivas ja maa katoavat, mutta se, mikä on kirjoitettu, ei mene hetkeäkään. Sitä he tekivät Babylonin päivinä, sitä he tekivät vedenpaisumusten aikaan. Niin he tekivät aina, kun Jumala uhkasi heitä kuolemalla, edes ilma ei jää. Ja ilma kääntyy ja taivas sulaa. Vain sinä jäät jäljelle, se, joka olet Jumalan luona, etkä tiedä minne menet, koska se on mysteeri. Siinä kaikki, mitä kuulet, mene tänne, ylös, luuletko, että taivaan ja maan välillä käydään sotaa? Mutta ei niin, syntinen uskovan kanssa. Sotaa käydään, mutta työkalua ei kutsuta. Jumala laumansa kanssa ja paholainen laumansa kanssa. Tulee sota, jota ei ole ollut aikojen saatossa, ja Jumala pysyy kansansa kanssa, että taivas on myös maan päällä täällä. Kirjoita pyhään kirjaan. Tuli ei syty taivaasta, vaan sinusta, Isä, maailmasta. Israel, koko taivas on läsnä, kun teet syntiä. Täällä meillä on asuinpaikkamme, maan päällä. Tämä maa on kansani puutarha, ja minä teen siitä taivaan puilla ja enkelien ja lintujen musiikilla. Tämä maa on paratiisi, mutta Herra puhdistaa sen, niin kuin kirjassa on kirjoitettu. Valmistaudu loppuun, älä polta roskat, sillä kaikki syntiset hukkuvat. Ole hyvä, sillä tuomio on tulossa. Opi olemaan puhdas sydän. Jumala tulee luoksesi kaikella taivaalla pysyäkseen sydämessäsi pelastaakseen sinut tulesta, jotta pysyt tulen keskellä etkä pala, seisot keskellä sotaa etkä katoa. Joillekin teistä puhumme. Sinä seisot pimeässä ja annat valoa, ja se valaisee luotua, jonka Jumala sydämessäsi valaisee. Olen pahoillani siitä, mitä tein. Olen vihainen pitkään, koska ihminen, jonka Herra on tehnyt, on kaikessa Herran luoma. Olen pahoillani, että annoin hänelle salaisuuteni. Olen pahoillani, että annoin hänelle kasvoni. Olen pahoillani, että tein hänet ja puhalsin häneen henkeni henkeä, jotta hän olisi pyhämaan päällä, ja tänään saastaiset henget leikkivät miehen kanssa, jonka Herra pyhitti kaikessa. Tein hänet pyhillä kasvoilla, pyhällä ruumiilla, pyhällä sanalla. Hän ei ole kuin eläimet, nelijalkaisesti ja äänellä kuin eläimet, mutta tein hänestä erityisen. Ja tässä, Isä, tuo mies on siirtynyt pois Herrasta. Hän pilkkaa Herraa, hän vihaa Herraa, hän puhuu pahaa Herrasta. Mutta tiedä, Isä Daniel, että se, mitä tapahtui Sodomalle ja Gomorralle ja mitä tapahtui maailmalle vedenpaisumusten aikaan, tapahtuu myös tälle maailmalle. Jumala ei enää kamppaile puhdistaakseen syntistä hänen synneistään, koska niin monta kertaa kuin hän puhdisti hänet, ei häntä nykyäänkään löydetty ihmisen kaltaiseksi, vaan koiraa huonommaksi, koska koira on 10 kertaa ihmistä viisaampi, koska hän kutsuu häntä, mies tuntee hänet ja tulee nopeasti itseensä, mutta mies ei enää tunne Herraa. Muuttuakseen se ei muutu enää, kuten Noan aikana. Herra Jeesus sanoo kaikkialla hengessä. Että tuli tulee päällesi, kuolema tulee maailmaan, mutta kuka kuulee? Että vaikka heillä on korvat, ei kukaan kuule, niin kuin Sodoman ja Gomorran päivinä, olen huora. Hän kärsii nälästä, mutta ei anna periksi. Itkemisen ja surun sijaan on riitoja ja moitteen sanoja tämänkin vitsauksen jälkeen. Parempi valmistautua, se tulee. Jumala lähettää enkelinsä ja sytyttää maailman tuleen. Millä? Ei sanottu. Ja mitä sitten aiot tehdä? Minne sinä sovit? Voi elämäsi, joka eilen ja toissapäivänä huusi ja pelkäsi vihaani, ole uskollinen, että puhun vain kirjasta, mutta et tiedä missä puhun, koska et lue. En puhu keskeltä enkä alusta, vaan puhun kirjan aivan viimeiseltä sivulta.
Ja puhdista itsesi, Isä, jotta sinut ylennettiin, miksi syöt tulta taivaasta kuullaan, että jotkut kristityt istuvat pöydässä tulta syövien pakanoiden kanssa. Se kuuluu taivaalla, kun mies sanoo, ystävä, anna minulle tulta, ja ystävä antaa hänelle iloisesti tulta. Hän teki tulipaaluja maahan. Tämä on ihmisen tuska maan päällä, tuli, joka pian polttaa kaiken. Israel, minä, jos olisin sinun paikassasi, hukkuisin, koska se seisoo edessäsi, polttaisin itseni, koska se on sinun kädessäsi. Israel, sen vääryyden tähden, joka on saavuttanut korkeuksien korkeuden, sinä joudut kadotukseen. Juokse tänään. Juokse tänään. Israel, juokse karkuun tulesta, juokse karkuun. Tutki. Ettei henkesi ole vielä kuollut, se löytyy myös jostain, siellä se on. Mene etsimään häntä ja sovi hänen kanssaan. Pyydä häntä ottamaan sinut vastaan, antamaan sinulle anteeksi ja enkeliä istumaan oikealla puolellasi, koska enkeli ilmoittaa sinua piinavasta autiosta. Israel, kansani, syö Jumalalta saatua mannaa, jotta henkenne parantuisi, jotta henkesi ja ruumiisi parantuisi. Syö mannaa, sillä Jumalasta vieraantunut ihminen elää nykyään vain leivällä, lihalla ja tulella. Oi pyhät kasvot, miksi olet saastuttanut itsesi ja maalannut itsesi ja tehnyt itsesi vihamieliseksi Jumalaa kohtaan? Kuunnelkaa, kristityt, sillä tulella Herra puhuu edessänne, ja tällä tulella palaa koko maa. Ja öljytakki, jota käytätte tänään, palaa myös. Uskotko, toinen sana, jonka sanon, liiallisen alkoholin takia koko maa syttyy tuleen ja palaa, etkä tiedä mihin päädyt. Minne olet menossa? Sillä tuli leviää levittyessään kuivalle ruoholle. Mutta sinä, jolla on usko ja Jumala sydämessäsi, et pala. Kuuntele, Kristian, se, mitä sinulle tänään kerrotaan, on tulossa. Jos se ei ole tullut huomenna, älkää erehtykö, se on tulossa. Ole varuillasi. Jumala opettaa sinua hyvin, Jumala päätti sytyttää kaiken tuleen. Muista, vain 2 minuuttia on kulunut siitä, kun isopomo lähti Pitestin tehtaalta. Paholainen on vienyt hänet ulos, mutta tietäkää, ettei hän pakene. Niin te tulette kuulemaan, että hän on raskaan kilpailun kiinni, koska hän on saattanut maani turmioon, ettei se ole ollut sellaista iätensä asti. Hän sekoitti lampaat vuohiin, hän sekoitti apinoita. Voi Isä, mitä hän on tehnyt? Kasvotusten ei enää tunneta. Jos hän olisi Jumalalle mieluinen mies, hän ei antaisi luotujen käyttäytyä sopimattomasti. Hän toi kaiken hengityksen tuleen, kun se alkoi palaa paikasta toiseen. Katso, Isä, kuinka koko maa palaa, kun maa syttyy tuleen, uskovaiseni eivät pala. Puuta tai taloa ei jää rikkoutumatta, ei mitään rikkoutumatonta, ei niin pitkälle kuin sormeasi pistää, punaisena tuleen, mutta vain tämä koti säilyy, muista ja lue vertaus Noasta. Noa, olen äitisi. Noa, olen kälysi. Noa, olen setäsi. Olen pojanpoikasi. Mutta Noa ei voinut tehdä mitään, koska ovi ei ollut hänen lukossa, eivätkä ulkona olevat uskoneet. Kuka sen oli lukinnut? Ylhäältä, koska ulkona olevat sanoivat ja huusivat, eikö vedenpaisumus ollutkaan? Tuletko? Noa ja minä murskaan hänet. Miksi he eivät rikkoneet laivaa, pojat? Että he eivät voineet, että Jumala ei antanut heille hengähdystaukoa tehdä niin. Että tänäkään päivänä se, joka sinua uhkailee, ei saa hengähdystaukoa, että kaikki hengitys kulkee tulen läpi, lapseni, jättäkää kaikki, valmistautukaa, sillä tuli on tulossa. Älkää antako maailmassanne olla mitään. Mikä syttyy tuleen? Tuli ei tule sinua varten, mutta jos sinulla on yksi asia maailmasta, se polttaa sinut ja haluat ottaa sen pois, mutta et pysty, koska se tarttuu sinuun. Pääset myös veteen, mutta et voi sammuttaa sitä. Maa on ääriään myöten kasteltu tuliaseista. Kun ne purkautuvat, ne kääntävät maan ylösalaisin. Kun tämän maailman loppu tulee, hän on tusinakassa ja huutaa kuoleman tulevaa, eikä kuolemaa tule. Voi, mies pystyy jäämään yöksi piippu suussa, tuli suussa. Mitä kipua maailmassa tuleekaan olemaan? Mikään kipu ei ole tulta suurempaa.
Vuosi ensimmäisten kipujen kanssa on ohi, se on valmis, se on kynnyksellä. Kipu tulee, totisesti sanon, että minä kokoan syrjään ne, jotka rakastavat Jumalaa ja sytyttävät tulen maan päälle, ja ne, jotka eivät tottele. Älköön kukaan tulen rakastaja, tupakoitsija, ajattele, ettei hänelle makseta tulella. Tämä on tämän päivän ohjelman loppu. Jumala siunatkoon sinua ja pitäköön sinut lähellä hänen pyhää sydäntään. Aamen.